Ota se ponnari pois. En ota. Se menee tukkoon tuo. Niin menee. Voi vittu oikeesti. Oliko Jussi 20 alkusta? Oli. Asia. Leikkaatko se kaikki? Tulee tästä pitkiä nyt se lisää. Just, Mikko. Ota takakuva. Tuleeks pitkiä hiuksia lisää? Et se on aina stemma. Ei vittu. Pitäis saksen, se loppu siellä. Ei. Selkeä, se lähtis näpistä. Ei oteta. Eikö sä leikkaat kaikki alta? Niin kaikki alta pois. Päälle. Sit se on makea. Ja tota mun pitää vähintään viikko pitää se leppiä, mikä Mikko vetää mulle. Ei sulla ole lettiä enää mitä Huomenna pitää. maanantai Jussi jo työhaastattelu. Joo, ei me. Se meni jo se paikka. Joo. Oota hetki, tuot korvan takaa. Ton näköiselle tyypille ei oo töitä kyllä vittu. Vittu, tiedäks kauan mä oon unelmoinut tästä hommasta? Mikko pääsee ottaa pantoon. Mikos tondaa, se mä haluan tuolta selittää. Tunnet se Katsi selkää kokeilla. vasta. Jussi tuntee selkää vasta, että se seisoo. Pikku se olkapäähän painaa. Tulee ihan hirveä. Eikä tuu. Mikko on taiteilija. Jos se lähtee nyt kokonaan. Joo se. Se lähtee ihan kokonaan, sulla ei jää mitään. Jätät nyt toi etu. Nyt jätät päähän. Oota nyt. Joo. Nyt Jussi vituttaa. Nyt Jussi ponnari vituttaa. Se, että Jussi se, että tyy Älä vedä vittu. kaikkea, jätä se etulle. Antakaa se nyt leikata vittu. Ei ole mitään oikeutta antaa tähän panostaa, että maksatte 20 lisää. Kaikki pois. Laitoin kaikki. No sitten. Ai niin, se pitää viikkoa. Mä Niin. sanoin, että jätä se etulle. Mikko, muista, että tässä on muutakin kyseessä mun kampaus. Tässä on meidän kaveruus kyseessä. No ei sillä paljon menetä. Ja vedä. No niin, nyt on hyvä. Jätä tolle. No niin. Nyt lähdetään Juvahoviin. Jussi on vähän syöpäpotilla. Tää on ihan vittu hyvä. Vedä noin hiukset eteen. En vedä. Oota, mun pitää vähän muokkaa vielä. Vähän pois. Runkatkaa vaikka toisia ne pojat samalla. Voi Jeesus Kristus. Ai vittu mä oon tyytyväinen tästä hommasta. 20, lähti tosi halvalla. Se on halvempi kuin Kaveri oikein. alennus. Plus 50 on sit Sanakolle. 50 on se normihinta. Sitten mä oon pyytänyt muilta. Yksi meinas maksaa sen, mutta sit hän ei just maksaa etukäteen, mutta se jotain taulu. No tässä on kuitenkin viikko, kun sä pidät tota etulle. Mikko, aja se etuetti pois. Älä En aja. Mä joudun ehkä polttaa sitä huomioon. Joo ei. Tässä kämpäs. Näyttää ihan muulta. Tää on ihan vittu. Vittu hyvä. Jussi. Jussi Mä vielä näyttää ajan se pikkasen Toimiiko se kovaa sädehoito? ton kanssa. Joo. Onko se toiminut? Siis tää vittu sädetyshoito on ollut mun elämän paras kokemus. poika. Eikö se ole ainakaan söppö semmonen pikku pullapoika, millä hiuksia? Ei oo kuten ensimmäinen saa mikä tuossa mieleen. Jussi on vähän jotain sylissä. Mitä helvettiä? Nyt mä katon se on. Hyymittä käsikalle. Toi on ihan vitu hyvä. Sit vaan ponnarille. Se jää liian pieneksi. Oot siellä mun ponnari. En kai mä näyttänyt tolta silloin joskus vittu. Ai jaa, se on mun sylis. Ottakaa vähän noita hiuksia pois. Missä se ponnari on vittu? Et se Jussi vaan mataa sitä muutamaan vuoteen. Mene sinne taaksenne. Mä vähän modaan. Ei vittu oikeesti. Jätkällä mutta tukka aika vähis. Alkoholi ja hiustilekku ei sovi yhteen. Ne pitäis piilottaa aina. Muokkaan tää etutukan vielä. Jussi, kannattaa varmaan tänään vetää aika hyvät perseet. Aamulla on kiva silleen, mitä vittu? Kyllä mä muistan tän. Ei välttämättä. Mä oon nyt niin selvinpäin, kun mä muistan tän. Päästään baariin, kuule aamulla vittu heräät, niin mitä vittu? Miksi on rahalla? näin kylmä? Mä kuule juotu semmosen Mulla on vittu humalan. pää ihan jääs nyt jo. Ai! Se on siinä. Miten niskakarva? Aina peruskarvat kans voidaan tehdä. Niin Jussi, nyt housut pois sit saman tien. Se kuuluu se 20. Se kaikki haivinen, mitä oot kasvattanut ne pois.
Nyt Mikko voi katsoa joka ilta tätä videoa vittu. Runkata. Onanoita. Mitäs Runkatkaa vaikka pojat toisianne Älä vittu samalla. euroa, ei ne ei kuulu hintaan. Kuuluhan. Jussi on kasvattanut nyt vittu Hiukset puoli kuuluu vuotta. hintaan, ne ei kuulu hintaan. Ne on meikä tukka. Ei. Laitetaan se sellainen tohon siisti. Älä, toi. Laitetaan toi haimen sun. Oi vittu apina. Lyhennästä kuitenkin. Ei niin, ne on helvetti hyvä. Hyi vittu. Mä saan tasoittaa tää ite kyllä sen jälkeen. Mä otan nää niinku... Et sä just saa viikkoa, et saa koskea. Näin saa siis Lauantaina. se ei oo koskenut vittu. Tää ei oo enää mitään tekemistä mun hiusten kanssa. Jussi koskettiin housta, älä vitti. Susta on siisti kun sitä pieniä. Ei mitään tekemistä enää muiden hiusten kanssa tämän jälkeen. Ei sun paljon näitä olekaan. Saanko mä Jussi väyjää sulle ensi viikonloppuna hiukset? Tai mitkä hiukset, niin joo. lyhkäisiä. Vittu toi on siisti. Toi on oikeesti ihan kunnon letti. Nyt Jussilla on kunnon letti. Voi vittu. Ota pois se. Jumahovi on mennä tänään. Kuka tää jätkä on vittu? Tai Juba. 6. Voi vittu lähti vähän pois. Voi saata. Siinä on kuin mitä 4 hiusta vittu. No niin, sehän on ideakin. Mulla on muistikortteja tähän. Ai joo. Facebookia tänään vielä vähän. Voi vittu. Nyt alkaa olla. Vitsikö joku kertoo missä mun ponnari on? Mitä sä sillä Et teet? sä tee sillä enää Se on mitään. kallis ponnari, tarvii sitä 2 vuoden päästä. Et välttämättä. Me... Hyi saa, no niin just, nyt tää vielä niinku... Toi on ihan vittu hyvä. Ihan vittu. Tässä hajosi näyttö yhtäkkiä, kun Jussi otti paidan pois. Tässä meni halki. Ei vittu! Kato tätä kasaa, mikä tää